uuden videopariin ja tänään olisi tarkoitus mennä tuonne penkitykseen ja saada vähän tietoa, että kuinka paljon hevosvoimia tuossa Chaserissa on ja katsotaan miten auto käy, kun käydään penkittää. Mä ajan tuonne Nummela holleille ja sitten lähdetään säätää ja tsekataan kuinka käy. Joo, eli nyt olisi tosiaan auto penkitetty ja mä lähden tuosta nyt liikenteeseen ja pääsee ekaa kertaa kokeilemaan niin auton voimaa. Ei ole päässyt aikaisemmin tässä viikolla niin ajaa ahdoilla ollenkaan, koska auto ei ollut säädetty eikä penkitetty, mutta nyt se on takana, niin pääsee testaamaan, että minkälaista eroa tässä on. 471,9 hevosvoimaa siellä irtos parhaimmillaan ja tosiaan bensalla ajetaan, mutta tää riittää oikein hyvin. Mä oletin, että se olisi jossain 4,5, niin mä olisin ollut tyytyväinen, niin tää käy erittäin hyvin mulle. Mut lähdetään nyt kokeilemaan ensimmäistä kertaa. No niin, nyt meillä on tässä tämmönen pieni ilta-ajelu tiedossa ja Nuutti sieltä tulee omalla chaserilla ja Joona tulee kohta omalla chaserilla. Sitten sieltä itse Joona tulee messiin. Joonalla täysin alkuperäiskuntoinen toi itse auto. Vanhan alusta hänelle myin ja äijä painaa niin paljon duunia, että sillä ei ole aikaa vielä laittaa autoa, mutta kiva homma, että pääs nyt messiin vähäksi aikaa. Lähtee kyllä heti illalla painottaa uudestaan duunia. Joona piti korisarjakin tilata tässä talven aikana tai keväällä, mutta ei ollut enää varastos ollenkaan, niin ensi talvelle jää sitten ne hommat. Mitä mies? Moi! Moro moro! Noniin, siinä on Chaser Trivis. Thank you.
täällä oli tosiaan Heureka Cruisingin samaan aikaan ja saatiin autot tuonne Vesilommikkoon parkkiin ja lähdetään katsoa vähän meininkiä. Ääni meikäläisellä vähän lähtenyt, mutta ei anneta haittaa.